Meri. Tuo jännittävä paikka, joka kätkee sisäänsä monia mysteerejä sekä mitä mielenkiintoisimpia eliöitä. Tänään me hyppäämme tutkimaan yhtä meren mystistä olentoa, ja se on nimeltään holkkeri. Se tunnetaan myös Jäämeren haina tai Grönlannin haina, riippuen keneltä kysytään. Se on yksi mielenkiintoisimmista hailajeista ja eläinlajeista meidän pienellä maapallolla. Tämä laji on aina ollut minulle mielenkiinnon kohteena, sillä sen historia on täynnä ihmeellisyyksiä. Tämä laji on viime vuosina herättänyt myös tutkijoiden kiinnostusta. Sitä ennen se oli käytännössä unohdettu ja vain kalastajat olivat kiinnostuneita sen pyytämisestä. Mutta missä holkkeri asustelee? Se viihtyy arktisissa vesistöissä, kuten nimityksistä voi päätellä. Eniten sitä voi tavata Pohjois-Atlantilla ja Jäämerellä. Holkkereita elelee Grönlannin, Islannin, Norjan kuin Kanadan lähettyvillä. Holkkeri kasvaa yleensä noin 2,5 metrin - 4 metrin pituisiksi, mutta suurimmat yksilöt voivat kasvaa jopa 7 metrisiksi. Ne ovat syntyessään vain 40 senttimetrin pituisia ja kasvavat vain senttimetrin vuodessa. Siitä pääsemmekin tutkijoita eniten kiinnostavaan aiheeseen, eli holkkereiden ikään. Holkkerit elävät vähintään 250 vuoden ikäisiksi, ja uskotaan, että ne voivat saavuttaa jopa yli 500 vuoden iän. Tämä tarkoittaa sitä, että holkkeri on pisimpään elävä selkärankainen, ja on mahdollista, että on holkkeriyksilöitä, jotka ovat eläneet 1500-luvulla. Holkkerinaaraan epäillään saavuttavan sukukypsyyden vasta 150 vuoden iässä, eli vanhimmaksi elävä ihminen ei edes saavuta tätä ikää. Koska holkkeri saavuttaa sukukypsyyden niinkin myöhään, sen kalastusta olisi hyvä säädellä, että yksilöt pääsevät lisääntymään. Mutta miten holkkeri elää niin pitkään? Sen pitkän iän takana uskotaan olevan Jäämeren kylmyys, joka tekee sen aineenvaihdunnasta ja elintoiminnoista hitaat. Hidas on myös hain nopeus. Sen huippunopeus on huimat 2,9 kilometriä tunnissa. Holkkerit ovat myös lähes sokeita, sillä niiden silmiin kiinnittyy loinen, mutta holkkerille kuitenkaan näkö ei ole tärkeä ominaisuus, ja onneksi loinen ei aiheuta mitään terveysriskejä haille. Holkkeri on siis sokea vaeltaja. Mitenkäs sitten holkkeri ja ihminen? No 1900-luvun alkupuolella haita pyydettiin paljon sen maksasta saatavan öljyn vuoksi. Öljyä käytettiin koneissa ja lampuissa, ja myös ensimmäisessä maailmansodassa Saksa käytti sitä aseteollisuudessaan. Myös hain nahkaa käytettiin hiomapaperina. Mutta sen jälkeen haita on vain pyydetty Islannissa, jossa hain liha on perinneruokaa. Sen lihaa kuitenkin täytyy keittää pitkään tai mädättää, jotta kaikki hallisekeenit haihtuvat pois lihasta. Ihmiselle holkkeri kuitenkaan ei ole vaarallinen, vaikka niiltä löytyy kidastaan 2 riviä teräviä hampaita. Se syö lähinnä kaloja ja selkärangattomia, mutta sen mahasta on löydetty kuitenkin hylkeen ja jopa jääkarhun jäänteitä. Ihmistä kohtaa holkkeri on vain kuitenkin utelias jättiläinen, joka elää rauhallista elämäänsä Jäämeren pohjalla. Nyt kun ollaan noustu kuivalle maalle meren pohjasta, mä haluan kiittää sua tosi paljon, että kuuntelit ja kattelit tämän videon. Musta oli tosi hauskaa päästä kokeilemaan videon tekemistä ja vielä itselle mielenkiintoisesta aiheesta. Toivottavasti vielä mä keksin jotain uusia projekteja videoiden suhteen, mutta sen näkee sitten ajan kanssa. Mutta tähän väliin vielä iso kiitos. Tässä oli Misu, ja se on moi moi!